tiedetään, että meillä on nyt iso tarve saada omistajavaihdoksia edistettyä, ei pelkästään maatilapuolella, mutta myös sitten tällä muulla maaseutuyrityspuolelta. Ja tässä on tällaisia kriteereitä tälle 5000 euron omistajavaihdossetelille, että ostettavan yrityksen pitää sijaita joko harvaan asutulla taikka ydinmaaseudulla. Tähän Dian on jäänyt tuo niin alkuperäinen vanha muotoilu, mutta sitä sitten laajennettiin niin, että se voi olla myös ydinmaaseudulla. Eli tässä Jotsantereitinkin toimialueella onneksi suurin osa on sitä ydinmaaseutua, harvaan asuttua. Meillä on ihan vaan vähän siellä uittisten eteläosien harjusuoalueella. Ja sitten onneksi siinä saatiin vielä sellainenkin muotoilu, että jos maaseudun paikalliskeskus, joita meillä on kolme, eli Huittinen ja Vammala muun muassa, on kokonaan sen ydinmaaseudun ympäröimää, niin sitten se käy myös näissä keskuksissa. Eli meidän toimialueelta Huittinen ja Sastamala keskusta-alueeltaan on mukana sitten tässä omistajavaihdossetelissä, mutta valitettavasti Hämeenkyrö ei, kun se on sitten taas ympäröity kaupungin läheisellä maaseudulla. Tämä typologia luo valtavasti uusia rajoja ja toivottavasti ei sitten niiden uusien monimutkaisten rajojen takia myös uusia väliinputoajia näissä tukimuodoissa. Kyllähän siellä Hämeenkyrön keskustassakin moni yritys varmaan kaipaisi tällaista omistajavaihdostukea. Ja tällä setelillä voi sitten hankkia asiantuntija- tai neuvontapalvelua laajalla spektrillä haluamaltaan taholta omistajanvaihdoksen suunnitteluun ja valmisteluun. Voidaan myöntää samalla hakijalle yhden kerran, ja yrityskaupan ei ole pakko toteutua kuitenkaan siinä hankkeen aikana. Ja perustuu myös tällaiseen työpaketeittain mietittyyn hankesuunnitelmaan ja kullekin työpaketille tai kullekin osalle se oma kustonsarvio. Ja ne voi olla yrityksen hinnanmääritystä, yrityskauppa, neuvotteluja, rahoituksen suunnittelua, verotusasioita, kauppakirjojen valmistelua, joilla sitten tätä omistajavaihdosta edistetään.